No niin. Nyt yhdistetty maistelu- ja sokkotesti. Eli maistelussa näin syyskuussa Hartwallin jouluomena ja Coopin omenakaneeli. Eli testataan tunnistetaanko nämä toisistaan, erotaanko toisistaan nämä juomat. No niin, väri on jotakutin kuinkin samaa, niin näitä ei erota toistaan, niin testataanpa tätä ensin. Joo, tuttu oli maku tuossa. Tässä on sitten tämä toinen. Joo, näin aika varmasti pystyy sanomaan, että tässä vasemman puolen maassa oli tätä perinteistä Hartwallin Jaffa jouluomenaa ja tässä toisessa oli omenakaneelia. Tämä vasemman puolen oli selvästi makeampi kuin tämä oikean puolen. Menikö oikein? Meni oikein, mutta mä en ole varma kumpi on makeampi kuin kumpi on vastaan. Tämä oli selkeästi makeampi tämä vasemman puolella. Jouluomena makeampi. Kyllä. No niin, nyt toinen testataan, osaako toinenkin henkilö arvata, kumpi on kumpaa ja kumpi on parempaa. No niin. Ja silmät kiinni. Joo, nyt testi on silmät kiinni. Missä? Vasemman. Siinä. Niin. Ja sitä vasemmalla. Siinä. No, mikä on analyysi? Kyllä mä aika varma kumpaa tuo on. Joo, tää toinen on jouluomena ja toinen oli se koopise. Kyllä. Siinä maistuu aika paljon kaneelia. Joo, niin oikeasti tulee kanelimakua, eikä ole ihan niin makeat. Selvästi erottaa toisista. Kumpi oli parempaa? Jouluomena. Näin on. Jouluomena on parempaa. Jouluomenalle 5/5. Kyllä. Coopille 3/5.